Hyvää huomenta. Tämä on Veganeista tykkään podcast ja nyt on aurinkoinen päivä. Tai jos kuuntelet sellaisena päivänä, että ydinpommi tippui Suomeen ja juuri sinun päälle, niin pahoittelen, mutta jos sä oot vieläkin elossa ja ydinpommi tippui sun päälle, niin no sulla on aika vähän aikaa. Ja onpas niin kuin kauhean masentava podcast alkoi, että ydinpommi räjähtää. Mutta tämä on mikä pyörii mun mielessä. Niin. Kertoo paljon Pavelin hyvinvoinnista. Mitä hän on? Hän toivoo, että hän on se ihminen, jonka päähän se ydinpommi tippuu. Aika spesifi tapa haluta poistua elämästä. Mutta ei hätää kuuntelijat. Mä olin ihan hyvillä mielin, vaikka välillä ärsyttää ja muutama jakso sitten puhuttiinkin paljon, että some ärsyttää, niin mä olen vähentänyt ihan sairaasti somen käyttöä ja käytän semmoisia alustoja, missä tuntuu, että hei mä saan ihan viihdyttävää sisältöä ilman, että mä tarvii lukea, että ilman, että mulla tulee semmoinen, että mä aloin kirjoittaa raivoissani jotain kommentteja ja sitten poistan sitä, niin mä ihan hyvässä hengessä. Tänään käsitellään uutisia ja mun mielestä aloitetaan ihan siis superpositiivisella Ai niin, mä unohdin esitellä. Ei se haittaa. Joo, tää ei ole soolojakso, eli täällä on Riina Mattila. Terve. Riina, jos on joku uusi tyyppi, hän on juuri syntynyt. Haluatko esitellä hänelle itsensä? Joo, mä voin kertoa. Hei, sinä joka juuri synnyit. Mä olen Riina Mattila ja olen tosiaan Pavelin työkaveri Viral Vegansilla ja myöskin eläinten turvakoti Auroran toiminnanjohtaja tuolla Rovaniemellä. Riina, sulla, kun sä pyörittelet tuolla sun jalkoina, niin sulla pilkistää siis, näytä sun sukkakameralle, siellä on siis tuulispään vuohet. Joo. Sullakin on, 3-4 vuotta? Meillä on 5 vuotta. 5 kappaletta. Niitä kyllä. Vaan lisää tulee. Näin on. Vähän kuin epäonnistumisia elämään. Niitä tulee kyllä vähän enemmän. Hei, olemme niin positiivisia. Jep, let's go. Ensimmäinen positiivinen uutinen on se, että sinä olet kuuntelemassa meitä. Toinen on se, että Vantaa yrittää kovaa temppua, sanoo Yle. Kasvisruuan osuus kouluissa ja päiväkodeissa yli 3-kertaiseksi. Pakko sanoa, että pienet taputukset tähän väliin. Go Vantaa. Harvoin on Vantaa positiivisissa merkeissä uutisissa. Nimenomaan Vantaa vaan aina vihataan, mutta Vantaa vaan porskuttelee eteenpäin. Ja väntää. Väntää, joo. Vantaa toi meille kääriän. Se on totta. Miettikää, se on ihan hyvä. Se on kova. Vantaa pyrkii vähentämään lihan käyttöä muun muassa uusilla resepteillä ja niin sanotulla hybridiresepteillä. Hybridiresepti on siis se, että osa siitä lihapullosta vaikka on sitten kasvipohjaista. Heti tähän vaiheessa sanotaan, että hybridiresepti on, mä uskon, että tulevien niin kuin vuosien... on tulevaisuuden juttu. Jep. Se on aivan erinomainen, koska sillä saadaan säilytettyä se, että se voi olla vaikka lihapulla vieläkin, niin kuin, se sisältää sitä tuttua makua. Ja mietitään tätä näin päin. Jos puolet lihapullasta on kaikkea muuta kuin lihaa, niin se on yhtä sama kuin, että kaikki söisi puolet vähemmän lihaa. Niin kuin tämä niin kuin plus-miinuslasku. Että tällä kasvisruoan määrää lisätään todella nopeasti. Ja että ihmiselle ei ole sitä, no otanko mä kasvisruokaa vai ei, vaan se on sellainen, no this is it. Niin vääntää vielä lisää, että lasten ja nuorten mieltymykset pyritään huomioimaan. Ja täällä on pieni video, missä 9-luokkalaiset Milla ja Aino kannattavat kasvisruoan lisäämistä koulun ruokalistoilla. Lyhyesti siis Vantaa haluaa nostaa 20% 64% siis kasvisruoan osuutta kouluruoassa. Mihin vuoteen mennessä veikkaat? No mä luin sen uutisen. Jumalauta. 2035. Joo. No, se on hyvä, että minun kanssajuotaja lukee sen meidän valmistelun. Mikä on siis tosi kova. Jotka ei osaa plussalasku, niin se on 10 vuoden päästä. Ja se on aika nopea. Että mä jotenkin odotin, että tämä olisi 2040 tai joku semmoinen, että mikä liian tulevaisuudessa se voisi olla. Yllätyit sä samalla tavalla kuin mä ehkä tästä? No yllätyin joo. Koska ehkä myös siksi, koska viime aikoina en muista lukeneeni kauhean montaa hyvää uutista, missä olisi jotenkin laitos kautta kouluruoka ja kasvikset mainittu niin kuin positiivisessa hengessä. Enemmän se on sitä, että on haastateltu lapsia kouluissa ja kaikki sanoo, että se kasvisruokapäivä on se, milloin ne lähtee koulusta pois. Se on tosi totta. Jep. Ja sekin on just se, että mä ymmärrän tosi hyvin, että jos ei se kasvisruoka ole hyvä ja sä et ole tottunut siihen, niin miksi sä söisit sitä niin kuin tälleen niin kuin kuluttajalähtöisesti? Mutta onhan se niin kuin noin yleisenä, että vasta oli Hesarikohan se oli vai mikä se oli, joka teki sen sellaisen video-uutisen, missä käytiin
haastattelemassa nuoria, että mikä on heidän lounas. Ja se yleisin lounas oli joku hiton croissantti tai joku pasteja ja energiajuoma, mitä ne haki. Tai pelkkä energiajuoma jollain. Ja se oli sellainen, että niinku tuli vaan sellainen. Siitä huomasi myös, että en ole enää kauhean niinku sillä tavalla nuori, koska se mun reaktio oli hyvin semmoinen vähän tätimäinen. Sellainen, että hiton nuoriso, mikä teitä vaivaa, että kyllä ei minun aikana olisi energiajuomia saatu lipittää koko ajan. Meillä mentiin hakemaan juustohamppareita. Meillä ei ollut mäkkäriä siinä vieressä. No niin. Meillä ei saanut edes mennä kauppaan. No kun toi on mun mielestä se, että mä en edes ymmärrä, miksi ne lapset saa mennä kauppaan. Kun se on koulupäivä. Se ei ole teidän vapaa-aikaa. Ja se ei ole sama asia se lounastunti kuin se niin kuin työelämässä, että se on tavallaan sun oma aikaa, se lounastunti. Se on kouluaikaa. Mä en ymmärrä, miksi he saa lähteä sieltä. Ja ehkä 2 vuotta sitten mä en olisi arvannut, että puhelimet vaan yhtäkkiä kielletään tunneilta. Että sehän on tosi iso muutos. On, ja siis tosi positiivinen Todella. asia. Vaikka se tuntuu ehkä sellainen, että no mitä mä nyt teen, sellainen. Se olkaa lapsia, niin. Puukaa. Ja siis todellakin, että siis näin miettin, että jos sä ylipäätään, siis mun mielestä energiajuomia pitäisi pistää 18 rajoitus. Ja tää siis tulee tyyppien suusta, täällä on mun vieressä niin kuin energiajuoma, sulla on Red Bulli odottamassa taskussa, mutta me tiedetään, että hei, ei näitä pitäisi vetää. Että mullakin on. Se on huono asia. On. Että mä uskon, että tää on asia, mikä muuttaa myös ruokailua tulevaisuudessa, että kun rajoitetaan tota enemmän. Miten me ollaan päästetty tää niin kuin tällaiseen tilanteeseen, tämä nuoriso? No ne on ne meidän ikäiset, jotka niitä kasvattaa. Se on totta. No ja sit mä ymmärrän. Riinalle mä aina sanon, että ei sellainen, että minulle tulisi lapsen, mutta jos tulisi, niin en mä siinä pärjäisi. Se ei olisi rintamaitoa, vaan energiajuomaa. Vetäisi ESA. ESA ja volttia. Ja sitten on taas uutisissa, että vegaanin lapsi on taas niin jotain. Niin kuoli. Oho. Niin. Tämä on siis niin kuin suora viittaus, että kun kirjassa meidän Rakkaat eläimet, joita syömme -kirjassa puhuttiin siitä, että kun vegaaneilla tapahtuu joku vaikka, että joku tyyppi, joka tappaa jonkun, on vegaani, niin se on se, että vegaani tappoi jonkun. Mutta ehkä ikinä sanota, että sekasyöjä vaikka kiersi veroa tai sekasyöjä teki tätä. Ehkä joku päivä. Joku päivä. Kuulostaa niin kyllä hyvin absurdilta niin kuin tässä viitekehyksessä, niin mutta on ehkä tai että keliaakikko tappoi lapsensa. Tämä on niin kuin, että mitä niin kuin keskusta pelkää, että lihansyöjä sellainen niin kuin jahdotaan. Niin, aivan. Mitäköhän muuta tässä uutisessa sitten sanottiin on, no siis opiskelijat kertoi tässä, että se on ilmastolle ja ympäristöllekin tosi hyvä asia. Minun puolesta voi tulla lisää. Ja tämä on, että silloin kun sun mielestä kasvisruoka on hyvää, niin sit sä näet tavallaan se, että siinä on ne muut positiiviset, niin siitä Joona niin kuin meidän entinen podcast-juontajamme puhuu usein, että turkistarhaus, sä rupeat niin kuin vastustamaan sitä vaan vahvemmin, sit kun sä et itse käytä niitä tuotteita, niin sit sä näet että sun ei tarvitse enää puolustaa sitä, mutta se on hyväksi taloudelle, vaikka se ei ole. Tai kyllä ne eläimet voi hyvin, vaikka ne voi. Niin sama tässä, että sit kun sä syöt kasvisruokaa, niin sit sä oot sellainen, tässä on tääkin juttu. Ai tääkin on tosi kiva. Niin sit se on semmoinen niin kuin dominoefekti. Sitten reseptien kehittäminen ja ruokakasvatus ovat keskeisiä keinoja, joilla Vantaa pyrkii saavuttamaan tavoitteensa. Ja tämähän on se, mistä monet opiskelijat ylipäätään, kun ne syystäkin valittaa siis kouluruoan määrästä, mikä mun aikana ei ollut myöskään hyvä. Mä en tiedä, oliko sun koulussa ikinä hyvää ruokaa. Ai kouluruoan laatu? Niin. Sä sanoit määrä. Ai anteeksi siis laatu. Mä ajattelin määrällä sitä, että sitä sai syödä vaan tietyn verran. No siis kun mä en ole ikinä ollut nirso, niin mä oon aina syönyt. Mutta kun mä en koe, että se on nirsottu, kun ne on ollut siis tosi huonolaatuisia. No okei, no siis mä en tykännyt koulun perunoista, koska ne oli niitä kumiperunoita. No siis tämä. Joo, mutta mä tykkäsin kyllä siis lähes kaikesta muusta. Ainoa kouluruoka, mitä mä en ole koskaan voinut sietää, meillä oli joskus ala-asteella jotain maksaruokaa. Ja maksan haju tekee mulle semmoisen vaan tosi etovan olon, niin sitä mä en tykännyt syödä. Joo. Ja sitten toki lukion, mä kävin taidekoulun, mikä oli yksityiskoulu, niin siellä oli oma keittiö, missä oli niinku omat sämpylät tehty joka päivä ja kasvisruoka oli tosi hyvää ja se oli siinä linjastossa koko ajan. Ja että se oli sillä tavalla edistyksellistä. Ja before vege was vege. Niin ja sitten toki se, että kun on pieni keittiö, niin se vaikuttaa väistämättä siihen, että mitkä on raaka-aineet ja mikä on laatu. Mutta Se on varmasti, että me tiedämme, että tämä on myös ongelma, kun me tehdään ton joukkoruokailun parissa myös töitä, että Viral Veganz tekee paljon muutakin kuin somea, mutta
te näette meitä enemmän somessa podissa, mutta me autetaan eri tahoja niin kuin joukkoruokailun kasvipohjastamisessa ja siinä on ne ongelmat, että kasviproteiinit muovautuu eri tavalla veden kanssa kuin joku toinen ruoka tai kun niitä keitetään ja niiden säilyvyys ja tekstuuri, että silloin niin kuin keittiöhenkilökunta väistämättä joutuu käymään vähän niin kuin uudemman ehkä koulutuksen tai semmoisen opetuksen, että mitä tämän proteiinin kanssa tehdään. Okei, no entä tämän kanssa? Ja et miten ne imee sitä vettä tai soijakastiketta, mitä nyt tässä voidaan käyttää. Ja sitten se voi tuntuakin epäonnistuneena välillä, että vaikka joku kasvisruoka voi olla koulussa vetinen, että ei osattu arvioida, että hei, tämä ei imekään tämän enempää vettä. Mutta kyllä mä muistan, että syöjänä silloin koulussa, että siellä oli sitä niin kuin makaronia, joka oli ihan niin kuin al dentestä ei ollut kuullutkaan. Se oli liisteri. Niin oli, että se muuntautui jo semmoiseksi niin kuin sopaksi pikkuhiljaa siinä ja että välillä ei ollut varma, että onko tämä keitto vai kastike. Näin paha se tilanne oli. Mutta niin, että tosi kiva, että opiskelijat on tässä mukana ja sehän tässäkin uutisessa tuli vahvasti esille, että oppilaiden toiveissa korostuu roskaruoksi miellettävät ruuat, kuten hampurilaiset, tortillat ja pizzat. Tässä nyt mitään uutta, että suola, rasva ja kaikki tällaista on tosi kivoja. Ja tohon ehkä liittyen siis, mä olen Facebookissa kaiken maailman siis kaupunkia tai eri kaupunkia ja paikkakuntia on noissa, mitä ne on, puskaradiot. Ja se on nyt jotenkin selkeästi sellainen trendi ympäri Suomen maan, että äidit ovat huolestuneita kouluruuasta. Ja sitten niitä jaetaan niitä niin kuin viikoittaisia reseptejä ja sitten vaikka niitä ainesosaluetteloita. Ja sitten ollaan huolissaan siitä, että kuinka paljon siellä on vaikka lisäaineita ja niin kuin niitä, että kun siihen on pakko luetella kaikki, mitä siinä on. Ja heillä on selvästi hämärtynyt se, että kun he puhuvat, että lapsille pitäisi olla oikeaa kotiruokaa. Ja sitten heillä on selvästi hämärtynyt se, että kun he sitten luettelevat, että mitä ne kotiruot on, niin siellä toistuu vaikka lihapullat, nugetit, nakit ja sitten toki niin kuin nämä peruskeitot, bla bla bla. Ja sitten jotenkin kun itse niin kun lukee niitä kommentteja ja miettii, että okei, että jos se niin kun perusperheenäiti laittaisi sen luettelon, että mitä ne sisältävät, niin kuin siitä, että mitä hän itse kokkaa, niin se näyttäisi ihan siltä samalta. Että ei se eroa siitä, mutta kun se hämärtyy varmaan se, että kun sä vaan laitat lihapullat pannulle, heität siihen jonkun soosin, niin sä et tajua, että... 2 ainetta. Niin, siis siinä ajattelet, että siinä on 2 ainetta. Ja se on jotenkin parempi ravitsemuksellisesti kuin se hirveä lista niitä. Ja sitten toihan on myös se, mitä yleisesti, paljonhan niitä on niitä sellaisia kuvavertailuja, että on joku härkis, vaikka siinä on se hirveä lista mukana ja sitten on joku beef. Ja siinä oli 1 sana. Puhdasta lihaa. Niin. Ja sitten tämä on niinku keskustelu, mitä joutuu vääntää koko aika ylipäätään, että hei, että joku on prosessoitu, ei vielä tee sitä epäterveellistä, se voi olla itse asiassa vaikka fermentoitu vaihe tai se, että maito prosessoidaan ja tee sitä, niin, että sä et sairastu siitä. Ja se, että joku hiton ruisleipäkin on hyvin prosessoitu ja samaan aikaan me voidaan tietenkin hengenvetoa todeta, että totta kai niin kuin meidän pitäisi vähentää kaikki lisäaineita, mitä ei tarvittaisi, tai makeutusaineita tai mitä tahansa, että me käydään mun kavereiden kanssa jatkuvasti linkataan toisillemme artikkeleita, että löytyykö enemmän artikkeleita sokerilimppareita vastaan, vaan makeutusainelimppareita vastaan, kun ei niitä kumpaakaan pitäisi juoda. Niin, jep. Mutta joo, me jätetään nyt kouluruoka hautumaan ja siirrytään broileriin, nimittäin eläinoikeusihmisille hyvin tuttu Tiina Ollila, jolta tulee myös Helena Äärin kanssa. Ne on molemmat käynyt täällä puhumassa broilereista ja ruokapolitiikasta. Heiltä tulee kirja kuin Broilerin tarina Into-kustannuksella, joka on kustannus myös meidän kirjan, niin tosi kiinnostava. Ja hän, kun on myös Animaliassa töissä, niin Animalilla tuli myös tämmöinen broilerikampanjan alku, ja siellä oli broileribarometri, miten ihmiset suhtautuu broilerin syömiseen. Voitaisiin käsitellä itse asiassa sitäkin ensi jaksossa. Ja hän kirjoitti mielipidekirjoituksen Maaseudun tulevaisuuslehteen, jonka lukijana on niin kuin maaseudulla asuvat ihmiset, etenkin eläintilaiset viljelijät, metsänomistajat. Otsikolla broilerin liha ei ole niin kotimaista kuin annetaan ymmärtää. Tosi tärkeä puheenaihe ja tässä nostetaan siis esille, että kun Suomessa tuotettu broilerin liha perustuu tuontieläimiin, hän kirjoittaa, sillä lihaksi kasvatettavien lintujen vanhemmat tuodaan muun muassa Ruotsista. Tuotantoketju on täysin riippuvainen siis ulkomaista. Ja tietenkin tässä hän nostaa esille myös
Jalostus on täysin globaalien jättiyritysten käsissä ja osa rehusta on ulkomaista. Että tämäkin meidän Suomen Areena-paneelissa, missä oli broileriyrittäjä, kertoi, että ne on tosi riippuvaisia soijasta. Ja suurin osa soijasta, niin kuin tämän podin kuuntelijat varmasti tiedään, tuodaan eläintuotantoa varten. Ja ylipäätään siis tosi kiinnostava napakka kirjoitus siitä, miten tämä on mielikuvamarkkinointi ja se, että tämä broileri on eettistä, suomalaista, kotimaista. Sä nyt, Riina, oot varmasti kuullut nämä. Juu, mutta toi, että mistä se isovanhempaispolveksi sitä taidetaan nimittää, niin sehän on ihan täysin, vaikka kyllä se löytyy se tieto ihan siis Siipikarjaliitonkin sivuilta, että siitä heille propsit, he eivät sitä niin kuin yritä piilotella sillä tavalla, mutta se on varmaan yksi niistä asioista, mikä on mun mielestä kaikista eniten sotii sitä kotimaisuusmyyttiä vastaan. Kyllä. Ja mä joskus kysyin Siipikarjaliitolta, että mistä muualta niitä tuodaan kuin Ruotsista, niin ihan niinkin kaukaa kuin Espanjasta. Okei. Tuodaan Suomeen. En mä tiennyt. Joo. Niitä oli monta maata, mutta varmaan toki Ruotsista eniten, koska se on tuossa vieressä, mutta ihan osa tulee myös Espanjasta, että se on huvittavaa, mutta koska se on se isovanhempaispolvi ja sitten tavallaan ne tiput syntyvät. Lopputuote syntyy Suomessa, niin on yhtä kuin kotimaista. Hauska sanottu, mutta lopputuote syntyy. Niin tämä on se kieli, mitä puhutaan, eläinaineessa. Niin, ja toihan on sama vaikka nahkateollisuudessa, että italialainen nahka on brändätty silleen, että se on maailman parasta suurin piirtein. Jep. Ja sitten kun sitä on kaiveltu, että mistä se tulee, niin sehän on tyyli just jostain Bangladesista. Ja sitten kun se lopputuote on tehty Italiassa, siihen on vaikka laitettu se joku Versace, no en tiedä tekeekö Versace niin kuin meillä se kohderyhmä. Ihan sama, just se oli ainoa mikä tuli mieleen, mutta kun siihen joku italialainen nakuttaa sen pikkumerkin, niin sitten se on italialaista käsityötä. Ja se on ihan bullshittia. Sama kuin iPhone on design in San Francisco. On, nimenomaan. Joo, no kun mainitsit Suomen Siipikarjaliiton, niin he kirjoitti sitten vastineen myös saman lehteen, myös mielipidekirjoitus. Heiltä kirjoitti toiminnanjohtaja Veera Lehtilä sekä MTK ryn asiantuntija Mari Lukkariniemi. Ja tässä ehkä tulee taas, että MTK ilomielin suojelee eläintuotannon brändi-imagoa. Mä luen tämän kokonaan, mun mielestä tämä oli kiinnostava. He kirjoittavat: Tiina Ollila kyseenalaisti suomalaisen broilerin suomalaisuuden, mistä olemme eri mieltä. Niin. Broilerin jalostus on vuosien saatossa kehittynyt. Piste. Tuotostavoitteiden rinnalla on tullut hyvinvointi-, terveys- ja ympäristöarvoja. Samalla jalostuksesta on tullut yhä kalliimpaa, mikä on johtanut lintujalostuksen globaaliin keskittymiseen. Tästä syystä Suomessa ei ole broilereiden jalostusta. Vanhempaispolvi tuodaan Suomeen untuvikkoina. Tuotantopolvi eli teurasbroilerit syntyvät Suomessa suomalaisilla tiloilla. Meillä broilerit kasvataan One Health-periaatteiden noudattaen. Parvia ei harvenneta. Tämä parvia ei harvenneta tarkoittaa siis sitä, että joissakin maissa tehdään niin, että osa parvesta tavallaan viedään teurastamolle ja sitten osa parvesta myöhemmin, vaan Suomessa se koko koko massa, ne 10 000 viedään siis niin kerralla. Eli tuossa kai tavoitellaan sitä, että siitä ei tule ylimääräistä stressiä sille lintuparvelle. Niin mä oon sen ymmärtänyt, että mikä siinä on, että mikä siinä voi olla se hyvä asia. Ai niin no siis tuotannon näkökulmasta se on se niin kuin hygienia. Aivan. Mutta niin kuin, mä en tiedä, mitä tässä yritetään kuluttajille myydä. Kasvatustiloihin kuljetaan tautisulun läpi. Halleissa on kuivaava lämmitys sekä puhdas kuivikepehku jokaiselle. Nämä on näitä, tiedätkö, niin kuin hygieniajuttuja. Tai niin kuin aina puhutaan, kun ei puhuta hyvinvoinnista, vaan puhutaan hygienistä ja terveyskysymyksistä. Koska hyvinvointi on yleensä eläintuotannossa se tommoinen, että ei antibiootteja. Harrantamattomuus tarkoittaa myös, että koko parvi teurastetaan aina kerralla, eikä lintuja stressata kesken kasvun, niin kuin sä sanoit jo, osan parven poistamisella. Kuinka kiva, että ne vaan teurastetaan heti kaikki. Jesus Christ. Näin ollen linnut aloittavat kasvunsa väljemmin kuin tavanomaiset eurooppalaiset broilerit. Aivan. Se on kiinni strategiasta tavallaan. Niin ja siis kyllä mä siis arvostan heidän tapaa, millä he kertovat asiat. Ja sitten myöskin, että kun hehän kertovat faktoja. Että tavallaan he eivät myöskään yritä maalailla. Tavallaan toihan on hyvin, broileri on varmaan ainoa tuotantoeläin, josta puhutaan tolleen aika kliinisesti. Kyllä. Siinä ei käytetä mitään sellaisia, niin kuin maalata sitä tietyllä tavalla kauniiksi. Kyllä mä aika brutaalin. Niin, siis he kertovat, että näin se menee ja on tautisulku ja just siitä menneen. Ja sehän on väistämättä myös totta, että totta kai niin kuin linnuille tämä toimenpide on parempi, että on alussa
se pari viikkoa enemmän tilaa, kunnes ei ole tilaa. Niin. Mutta joo. Niin, siellä melkein puolet elämää minulla on enemmän tilaa kuin saksalaisella linnulla. Suomessa on käytössä EU-lainsäädännön mukainen kasvatustiheys, joka siis on se maksimi. Suomi käyttää maksimia, mitä EU:ssa saa. Ja tämäkin on sellainen, että tämä on totta. Suomessa on käytössä EU-lainsäädännön mukainen. Onko se liikaa? Kyllä, ei meidän tarvitse sanoa sitä. Tuotantotauot, harventamattomuus, hallin tyhjennys pehkusta, pesu ja desinfiointi on merkittävin syy siihen, että olemme onnistuneet tuottamaan antibiootitta ja salmonella vapaasti broilerin lihaa. Suomalainen One Health-tuotantotapa suljetussa kasvatusympäristössä mahdollistaa terveet, hyvinvoivat linnut ja hyvän elintarviketurvallisuuden, mistä emme voi tinkiä. Suomalainen broileri syö pääosin kotimaista viljapohjaista rehua, jota täydennetään tuontivalkuaisella, aminohapoilla ja kivennäisillä. Rehun kotimaisuusaste on korkea, ei mainita muuta lukua, ja sitä parannetaan koko aika. Suomalainen broileri on vastuullisesti ja avoimesti perhetiloille tuotettua suomalaista, ja sitä voi nauttia hyvällä omatunnolla. Ja tämä on mielikuvamarkkinointia. Ja tosi onnistunutta. Kun tätä ihminen lukee, se on sellainen, että kyllä yrittäjä tietää. Mitä tuo eläinihminen muka tietää? Onko hän edes käynyt tilalla? Asutko Helsingissä? Niin. Jep. Ja heillä on myös se, jos oli se Siipikarjaliiton asiantuntija ja MTK:n asiantuntija, niin siinä on asiantuntijat versus tietokirjapuuhastelijat, niin kuin monen mielestä. Niin, vaikka niin kuin Tiinakin käytti tosi hyvin ja järkevästi hänen titteliä, joka on, katsotaan tässä, hänellä on monta hattua päässä, kun tekee paljon, niin Tiina on erityisasiantuntija. Joo. Niin tässä tavallaan vaan, koska molemmat asiantuntijat toinen puhuu vähän niin kuin eläinten puolesta ja toinen on vaan sellainen, että tämä on yritystoiminta. Me teurastamme, me pidämme hygieniaa. Niin ihmiset vaan uskoo valitettavasti jostain helkutin syystä yrittäjiä enemmän kuin niitä, jotka kritisoi yrittäjiä. Ja tämä niin kuin toistuu, oli puhe ihmisoikeusongelmista, oli puhe ympäristöongelmista, eläimistä, niin aina sama toistuu. Isot propsit Tiinalle, että jaksaa painaa pitkään näistä asioista. Ja tämä on asia, niin kuin, mistä olisipa tämä nopeampaa, mutta ei ole. Mutta eiköhän, kun ensi kerralla palataan meidän podcastin pariin, niin maailma on vegaaninen, some on kielletty ja Elon Musk on lähetetty Marsiin yksin. Ja energiajuomia saa juoda vain 39-vuotiaat. Se on totta, hyvä rajoitus. Eli mekään emme saisi juoda. Ei, vaan se on se 1 vuosi. Se on hyvä. Siis vaan 1 vuoden saa juoda energiajuomia. Sitten kun olet 40, niin sit loppuu. Konjakki alkaa. Vaikka joo. Hei, kiitos paljon katsojat, kuuntelijat ja nenänsä kaivajat. Kaikki, mä en tiedä miksi mä teidät niin pahoittelut, jos juuri kaivoit nenää, mutta ensi viikkoon.